No niin, päivää taas kaikille, tai no tarkemmin sanottuna iltaa, se on kalpatelelle ja käymäänpä välillä pilkillä, koska pilkkiminen on ihan kivaa välillä. Minulta ei ole tullut riimattua ja eikä te ei tullut tehdä tässä videoon, nyt mennään pilkille. Niin kuin varmaan näette. Jos ette näe, niin sitten kuulette. Jos ette kuule, niin tunnette sitten semmoisen niin kuin lämpöaallon. Tai no tässä tapauksessa viileä aallon, kun täällä on ollut lunta. Joo, en sen enempää tässä sönkötä, vaan mennään pilkille. Savilahelle paluu kotikaupunkiin juurille, eli Kuopion Savilahteen. Käyvän nyt täällä kahtamassa, josko tuo lahna söis. En oo tyyli avannut oikeesti profiili käynyt tässä semmoiseen puolentoista kuukauteen, tai no johonkin viiteen viikkoon tarkemmin sanottuna. Niin saa nähdä mitä tässä käy. Ihan täysin tässä potteja vasta vetää vartti. Tavoitteet on 5 kiloa saa rikki. Se on tässä Savilahdessa ihan hyvä tulos. 4,5-5 kiloa. Jos pääset yli, niin se on tosi hyvä tulos jo. Jos 6 kiloa, se on jo eeppinen. 7 kiloa, niin aletaan olla ennätyslukemissa silloin. Okei, mennäänpä johonkin tuohon nui peruspaikoille. Nyt en lähde mihinkään uusille paikoille yrittämään. Noi. Sitten löi vaan matoa avantoa ja katsotaan nappaako se lahna sieltä. Ja varmasti ottaa heti, no niin, sieltä se otti heti kiinni, mutta tämä ei ole kyllä lahna. Ei, nyt on huono, tuommas pasuuria tulee enemmän. Nimittäin tässä mapissa yleensä, jos pasuuria ottaa kiinni, sitä tulee tosi paljon. Ja sitten taas vuorostaa, jos lahna ottaa, sitä tulee aika paljon. Nyt näyttää, että ois lahna. Joo, ei ollutkaan sitä vielä kirous päällä. No, se irtos. Tämä on tosissaan hauska mappa pelätä, että tulee 30 pasuria. Sitten toisen kerran, että tulee 10 lahnaa ja 0 pasuria. Mitä sieltä? Ei tarttunut. Nyt tää on vaan hassua, että kyllä olla pilkillä, kun kesä on, mutta on sitä ennenkin talvella, tai no, ennenkin talvella tehty virveliä kesällä pilkitty. Mä otan varmaan matoa vietyä pois. Joo, huono alku. Nyt näyttää, että ei 5 kiloa kyllä pauku, kun se lahna irti. Se oli joku 400 gramman lahna. Ja sieltä. Tämä on varmaan kyllä pasuri. Eikö oo, lahna, jes, hyvä. Miten se noin iso oli? Aha. Olipa kevyesti kyllä ylös tuo. Oli puoli kiloa. Nyt oli eikö särki, jaa. Mä otaispa yhden salakan vaikka tuo jäällä päälle. Tää tuo on taimene. No joko se vei heti madon pois, kun se nykäs tuossa. Ihan varmasti vei. Joo, se on jännä, että tuonne turvallisen toukka ei pysy tuossa koukussa yhtään kiinni. Se irtoaa, kun vähän vejät, niin se irtoaa pois. Ja sieltä pieni pasuri. Voi persikka petee taas. Nyt pitää ruveta lahnoja tulemaan oikeesti. Ja ei. Mä oon tavallaan nyt hauska tämä paikka tässä pelissä, kun täällä on niinku tämä siis paikka oikeasti on Kuopiossa, tämä Savilahti. Niin mä oon täällä itse monesti pilkkinyt oikeesti, niin mä ikinä tätä lahnaa kyllä saanut. Sillä lailla. Eihän tässä nyt missä on ihan samassa paikassa oikeasti pilkkinyt. Niin tässä jokin ei mulle kyllä lahnaa tullut. On tullut vaan tyyliin ahventa ja särkeä ja kiiskeä täältä. Ja ehkä joku pasuri saattanut tulla satunnainen, mutta en ole kyllä tätäkin lahnaa saanut oikeesti. Mutta pelissä tulee jatkuvasti lahnoja. Nyt joku täällä naplaahan kunnolla. Ja nyt on lahna kiinni. Ei valko pasuri. No, mutta yleensä niin kun tässä pelissä on joku mappi, niin se on silleen todenmukainen luulisi oleva.
No vissi joka on niinku tämän pelin kartta oikeesti olemassa. Ainakin suuri osa kyllä. Ja säreanto, joo. Enpä nyt tiedä koita koko mappia tällä saalilla, kyllä on niin huono tuo. Tulee isoista, tulee 5 pientä sen jälkeen. Ja siellä on lahna. Ei oo muuten lahna. Jaahas. Tuopa suuri on vaan niinku semmonen varalahna tässä mapissa. Tuo on tietenkin vähän pienempi kuin oikea lahna. Kiiski. Ei kun särki. Tiiks et peli melkein vaihtaa paikkaa. Vaihtaa nyt niinku paikkaa, koska tuossa kalakoja syö, niin mä voin tuohon palata, jos mulla ei syö tuossa paikassa nyt. Mä yritän vaan tää lahjona ja mieluummin saa kuluta pieniä. Tuolla on veret tullu, jaahas. Mistä se viimeinen jätkä tuolla? Ei oo tullu veriin. Mulla on loppunut nyt toukat. Toukatkin, tää madotin pitää ottaa nyt tänne oikee toukka tommonen. Kärpäsen toukka kiinni. Ja äiti on muuten kalaa kiinni. No, mutta särki, hei musta näköjään pääse eroon nytte. Särki on 5 tullu jo. Taas on särki nykimmässä täällä. Okei, nyt pitäis varmaan vaihtaa taas paikka kyllä. Eikö oho. Otan yhden kalan lähen pois, jossa on särki. Hei. Ah, no niin. Voisi se yhden vielä kalan olla. Laitais tuon toukan vaihtoon ja taas yhden lahdan tästä sitten jää tähän loppuajaksi. Tartu siellä se on. Ei oo, joo, tuli lähtö. Ei voi mitään, kun huono tuli käy. Lahna paikalla olla, mutta ei tule lahnoja. Yhden se on antanut vasta. Ja se eka niinku mikä oli heti kiinni se irtos. Nyt jos tästä syö mennä sitten takaisin, täältä semmonen kolmio tuli sitten. Kierretään tää kolmiota ympäri. Onko? Oo, eikö pasuuri perhanaa. Mä en tiedä ulkoa noista niinku... Miten oppii se kala tulee ylös, mä en tiedä ulkoa mikä kala se on. No se on... Irtosi, joo se oli särki varmaan tuo. Nyt on mato mennyt huonosti. No ei se ollut paha. Hyvällä syydellä se ottaisi kyllä tuohon kiinni. No ja sitten on taas pasuri kiinni. Siellä se tuli. YKK. Joo, nyt hyyty, kun en vaihtanut ottaa toukkaa, oli laiska. Näin. Ja aika loppu, onpa nopeasti mennyt aika. Et vielä lopu, mutta edellä enää 6 minuuttia. En varmaan tätä mappia kyllä voita. Anna sieltä, kyllä. Nyt on lahna kiinni, puolen kilon metikke. Jopa saattaa olla 479. Aina olipa pieni, jaa. Jääpä suuri seuraavaksi sieltä.
No, kalaa syö hyvin kyllä joo, ei voi sieltä valittaakaan. Nyt on särkikki. Eikö? Oho, nyt petti tutka ahve oli. Kaloja on tullut jo. Jaa, 18. Oho. Hyvä määrä. En nyt meinaa tarttua. Ei tule morrilla. Teistä tuon. Tämä vois muuten läpäällä sun laittaa, kun se soittaa tulleen. Ja katsottaa. Tämä on siis morrivapaa tässä. Nyt saatiin vielä yksi tämmönen survesen toukkaisesta otettua. Jaa, kyllä se ainakin joku nykäseti. No jaa, kyllä se morilla kenekojen tullut. Täällä on pasuri kiinni. Ihan pieni semmonen. On semmoinen hyvä ottaa semmoinen haasteus, että pieni vapaa yrittää saa joku 2 kilon kalaa, onko se edes mahdollista. Jos saisi syvällä niin kuin se olisi helpompi nostaa kyllä. Ja taas, pasuri YK3 taas. Tuo on 10 tullut niitä jo. Miten mulla on mitään keltainen toukka nyt meni, minun pitää laittaa punainen. On näköjään siihenkin ottaa hyvin tason pasuri kiinni siellä. Irtos jaa. Jopa melkein paremmin purree tähän kuin tuohon äskeiseen kyllä. Ottaa heti niinku kiinni. Kai se oli sitä ukkoa oikeastaan morilla tulloo. Tuollaisella niinku hopeamorilla. Ja heti otti. No niin. Ja irtos taas. Miten kävi? Löysitkö toukkia? Jaa. Tuo on kyllä oikeasti tosi hyvä syönti, kun laskeni niin heti on kalaa kiinni. Ja mä toukkaan ei mene yhtään mutkalle. Ja sieltäpä suuri. Eikö ahve? Vielä se on pilkki aikaa 2 minuuttia reilu. Minuutin kohdalla kannattaa lähteä ranttaan. Oho. Tuli ne paikkatarppi, mutta ahve. Aika iso ahven täältä. Niitäkin jopa 4 tuli jo. Lahna, jota laji. Huntta meitä on tullut vähiten tällä hetkellä. Hienoa. Pasuuri 93. Onpa pieni taas. Saanko jopa 30 kallaa nyt tähän? Se on aika kovaa 30 kallaa jo niin määrällisesti. Nyt on 26. Meillä 4 muuten. No jos tämä tulee yksin 3, mulla on kyllä varmaan 4 kallaa irron. No nyt on varmaan 5 kallaa. Perhana. Irto oli ihan paljon kalaat. Parillahan tuo on tullut ihan hyvin. Nyt ei kyllä varmaan enää 30 päästä, ellei riskerata, että myös työpunitus paikalta. No se hyyty siihen. Järven viimeinen kala pääsi karkuun, nyt se on taas kiinni. No minuuttiin tavallaan 3 kallaa, niin ei se mahoton kyllä ole, kun näin matala vesi. Otetaan haaste vastaan. Tartu. Ei. Ja sieltä. Nyt jos iskeerä, niin se 54-5 sekuntia voi niinku pinnistää tuon lähön, mutta se on sitten ihan niinku riskipeli, että minä en muista, mikä tässä tiukka aika on. Nyt eikö tarttu yksistä ja viimeisen aika onkin ja riskille. Ei taida tulla perhanaa. No ei se niin vakava oo. 28 kallan tälläkillä on. Nyt ihan täysin hyyty joo. Oliko mulla 4-5 irtos, niin tavallaan meni yli, tavallaan ei. Hyvä tulos, vaikka oli pientä kallaa, että oli tämä pasuritrolli tässä nyt tällä kertaa. Ja voisi olla toisinpäin, että lahnoja on 13. Ja oikeesti, sit olisi ollut hyvä tulos. Ei antanut tällä kertaa isompaa kallaa.
Tuo saattaa silti riittää voittoon kyllä. Täällä on vaan niinku yhdet vedet on tullut, se tiedät, että se on iso kala ollut, se on yli puolen kiloa. Täällä enempää verijälkiä näy. Tulipa ihan niinku ajan chillipilkkien välille. Vaikka nyt kesä onkin tässä ja eikä onko toista vereet tuolla. Vaikka nyt kesä onkin, niin ei se mitään, se on moni pilkkii kesällä myös venneestä. Että niinku, ei se nyt pilkki vuoden aikaa katoa milloin pilkittää. Tavallaan voi ympäri vuoden melkein pilkkii. Sitten kun heikot jäät, niin voi pilkki ottaa sillalta, missä on sulaa kohta. Sekin onnistuu. Joo, voitin. Huono tulos oli kyllä. Ei ole yhtään niinku minun tapauksessa tuommoinen alle 3 kilon tulos. Okei, katsotaanpa se tuo ennätykset täältä. Mikä minun tämän niinku käyttäjän paras tulos on tuossa vartissa tuolta Savilahelta. 5,6 kiloa se on saatu viime elokuussa, melkein vuosi sitten. Kello on ollut 2004. Joo, mutta mulla on tätä käyttäjiä ollut niinku ajan satsomaan 100, niin tämä ei ole läheskään mun paras tulos. Joka on tuo hyvä, mutta ei tuo kovin hyvä silti oo. Joo, palataan ensi kerran, jos kiinnostaa pilkkivideot, niin et se kesällä varmaan hirveesti tulee niitä, mutta muutama voi olla, kun ei oo sitten muuta, mitä jaksa nauhoittaa, niin välillä sitten tulee pilkille. Mutta hyvää illan jatkoa, hyvät viikonloput vielä, kun jäljellä on, ja näkemiin. Palataan taas astialle, hei hei!